mitä jos tekoäly osaisi tehdä puolestasi täydellisen ostoslistan ruokakauppaan? Tänä päivänä ostosten tekeminen niin kivialassa kuin verkkokaupassakin on vahvasti digitaalinen kokemus. Siinä kasvavaa roolia näyttelevät erilaiset tekoälyyn perustuvat ratkaisut. Kaikki asiakkaamme haluavat elää sujuvaa arkea. Ja tekoälyyn perustuvien ratkaisujen avulla voimme esimerkiksi tarjota asiakkaillemme henkilökohtaiset edut juuri niistä tuotteista, jotka löytyvät säännöllisesti hänen ostoskärrystään. Uskomme, että tässä digitalisoituvassa maailmassa, jossa jokainen ihminen janoaa yksilöllistä palvelua, tekoäly voi auttaa meitä tarjoamaan parhaat palvelut miljoonille asiakkaillemme. Jotta voimme rakentaa näitä asiakkaillemme hyödyllisiä tekoälyratkaisuja, tarvitsemme monipuolista dataa. Sitä esimerkiksi saamme plussa asiakkaidemme ostoksista, asiakaspalautteista ja tuotetiedoista. Me K-ryhmässä haluamme olla asiakkaidemme luottamuksen arvoinen yritys. Olemme laatineet K-ryhmään tekoälyn eettiset periaatteet, jotka ohjaavat kaikkia tekoälyyn liittyvää kehitystä. Vastuullisuus ja turvallisuus. Suojelemme asiakkaidemme tietoja ja yksityisyyttä. Asiakkaan etu ja tarve etusijalla. Kehitystyössä pidämme kirkkaana mielessä asiakkaan hyödyn. Inhimillinen ote ja laatu. Meillä K-ryhmässä tekoälyratkaisusta vastaa aina ihminen. Yhteistä hyvää koko yhteiskunnalle. Parhaimmillaan voimme rakentaa parempaa maailmaa, olipa sitten kysymys vastuullisesta kuluttamisesta tai hyvinvoinnin rakentamisesta koko yhteiskunnalle. Käymme keskustelua ja kehitämme periaatteitamme ja toimintatapojamme jatkuvasti. Asiakkaidemme luottamus on meille sydämen asia.